Morjesta arvon katselijat ja tilaajat. Ajattelin tässä tämmösen pienen V-login, kalamiehen V-login. Pitkästä aikaa tehdä, just tulin tuosta kalareissulta. Niin ehkä tämmösiä kysymyksiä ja vähän miettinyt tässä mitenkä on mennyt, että parikymmentä reissua on varmaan tänä vuonna tullut tehtyä. Ja sillä se, että en ole hirveästi samalla järvellä raapannut peräkkään, että on aina ehkä kaksi reissua tehnyt ja sitten vaihtanut järveä. Ja tässä on nyt, onhan näitä ainakin puolenkymmentä enemmänkin, seitsemänkin eri järveä käynyt koluomassa. Ja joltain järveltä on niin ihan turha yrittää ahventa, kun niin paljon on kuhoa, haetta, kalaa, liikkoa. Tämä video on kuvattu pari päivää sitten, että aika reaaliajassa männä, niin nyt on ehkä semmonen jakso menoissa vesillä, että mä en tiedä, tuntuu, että ei niinku suo mistään mitään. Tai suopi, mutta ei mitään semmoista maanittavaa niin sanotusti, että antaa aina niitä 1,5 kilon ahvenia ja muutaman filekalaa ja kuhia nyt tulis, mutta niitä mä en jaksa ennen kalastoa. Mutta tuo ahvehomma on jotenkin vähän semmoista tukkosen olosta. Tännekin kävin niinku kymmeniä ja kymmeniä paikkoja, pari 30 paikkoa ainakin, parikymmentä ainakin. Ja pientä ahventa aivan loputtomasti ja johonkin välillisesti antaa isoma. Ja kuhia on niinku parkissa jossain penkassa ihan järkyttävästi, mutta ei niinku anna semmoista karkeampaa ahventa. Sanotaan, että niinku 3/5 ylöspäin, niin ei anna niinku samasta paikasta kuin yhden. Se on jännä, että ja Blade on ollut paljon parempi kuin Jiki. Oikeastaan ihan turha on, minnekö minä lasin, Jikiä heittä, kun se tuntuu niin turhalta, kun se ei ota Jikkiin. Vaan pitää olla joku, joka tärisee ja vatkoo ja pärisee ja sillä lailla. Monenmoisia erilaisia paikkoja, kaeslan päätä, ahveheinikko, tänne oli ahveheinikko ihan ok. Sitten penkkoja, patteja ja sitten kun on löytynyt niin kuin patilta kalloa. Hyvästi ahventia. Siinä on niinku ollutkin hyviä ahvenia. Niin ne ei ota mihinkään. Se on niinku, nyt on joku ihme moodi menossa ainakin tällä järvellä, koska tämä on tehnyt jo kaksi kertaa sen samaa homma. Että niinku jos pilikkiä roikuttaa, niin small, 5 cm small fishin aivan pysty suoraan niinku 3-4 sarama ahven arviolta tuosta luottamen näytöltä. Niin se niinku tulloa pysty suoraan, eikä mitään tapaa. Ihan niinku talavella, joskus harvoin talavella. Elikkä aika useinkin, niin talavella sen tekee tuon samaa homma, että se ei vaan ota, se niinku kiinnostuu, mutta se ei lyö, ja sille ei ole mitään merkitystä, mitä sinä vaihdat niitä jikiä ja noita. Niin ajattelin tuossa, että tämä varmaan koski hommia tuossa, käy parilla eri koskillakin teotaroimassa, sieltä nyt ei mitään isoja kaloja harvemmin siltä tulla, mutta sillä on mukava aina teotaroja, puormien ja itikoten syötävänä olla sille. Siellä saattaa joskus joku nätin ahvenen antaa tai joku iso sään, että lahnata tämmönen tai semmonen koski, virkeä koskihaaki. Mutta pitää käydä muutama reissu siellä ja mulla on tuossa suunnittelut, että minä pitäisin elokuussa, niin koko elokuun, niin lommo töistä. Niin varmaan elokuussa, jos muutamia noita live-lähetyksiä tekis vesiltä, pitää ottaa vaan semmonen keli, semmonen mukava keli olla. Joku vähän niinku kalapaikka. Mutta sitäkään niinku pitäisi vaihtaa sitä paikkaa. Niin nytkin pitää vaihtaa hirveästi paikka, että se mennään kaloja suohan, niin se on vähän vaikea liveä pitää, kun se pitää ajaa pari kilometriä välillä aina ja se katkeilla ne yhteydet ja sillä lailla. Mutta jostain koskeltakin vuosi niitä livejä pitää ja sitten järveltä ja pari 3 liveä ainakin vuosi pitää. Live-lähetystä tänne YouTubeen. Minä kyllä ilmoittelen sitten niistä. Mutta kalassa ollaan pysytty, tyhjä reissuja ei ole tullut, mutta ei ole semmoisia, niin kuin monelta videolta on sanonutkin, että ei toivottua tulosta. Niin semmoiset mietteet. Se jätti ahven, kiloon ahven, on tiukassa meikäläisellä kesällä. En ymmärrä, miten se talavella on niin helppo sua, mutta tai helppo ja helppo, mutta helpompi tunnustaa niin helpolta talavelle verrattuna kesään, kun se ei. Ja nyt varsinkin, kun laihoja lutkuja on nuo ahvenet, niin ne ei mennä kyllä painoa emittää. Mutta jospa se syksyllä palaa kittoa. En minä tarvitse se
minä en tarvii niinku kymmenittää niitä, kun minä tarvii mun se yhden, että minä voin sanoa, että minä olen kesälläkin suonut sen yhden. Semmosta. Tämmösiä juttuja tuloillaan. Videoitakin on jemiksissä tuossa. Joku sitten vähän vanhempikin olla, mutta esimerkiksi minä olen tehnyt niitä jemman sen takia, että Jenni on laittanut niitä liikoo. Silleen on jaksottanut niitä, että sitä niin kuin on sitä materiaalia katsottavaksi joka, ja laitettavaksi. Minä sopisin editoimaan niitä ja mulla on hyvä mieli, kun niitä videoita on jemmassa. Ja semmoinen tasainen jatkumo. Ruokavideoitakin en ole kerennyt tehdä. Ja sitten kun iltapäivällä olisi kerennyt tehdä, niin on niin järkyttävän kuuma ollut siinä takapihalla, että kerkki ne kalat paistua siitä sisältä kävelin takapihalle siihen laataselle. Niin. Kalaruokavideoita on tulossa, mulla on kyllä pakkassa kallo, että siitä ei ole hätää, mutta ainakin kuhaa burgereita mä ensin tehdään ja sitten ihan perus ahvenen savustus ja siihen jotta jotkut perunat kylykkää ja katsottaa vähän ja sitten grillileipiä, kuhata ahven grillileipiä, semmosia ihan perusjuttuja, mutta niinku kalassa ollaan pysytty, mutta vaikeeta on, ei siinä. Just tulin tästä rantaan ja kalojakin sain ja aika kuumakin oli tuossa välillä. Tää lähtee laittaa pressupaikalle ja lähtee pyrryttelemään nilsiään. Tästä mennään 30 minuuttia, kun sitä muuruvelta, kun minä päräytän nilsiin. Vähän syöpästä siinä kotona ja siitähän se ilta lähtee taittumaan. Olen niin pyrkinyt nyt keskiviikkoisin ja sunnuntaisin laittamaan sen videon, niin nyt on ainakin tämä kuu tullut keskiviikko ja sunnuntai aikaisin aamulla. Laitan videot. Keskiviikkona saattaa vähän myöhemmin laittaa, mutta sunnuntavideo tullaan aina aikaisin aamulla. Niin pidetään sen rytmi ja kirjoitin siimoja kaikille ja ennen kaikkea kala onne. Sitä tarvittaan. Hyvä. Kiitoksia vielä kahtelukerroista ja kommenteista ja palautteista. Olen erittäin kiitollinen. Te katsotte näitä, koska jos ette kahtos, niin minä näitä tekisikin. Jees. Ressupaikalle ja sitten ei kun pressupaikalle venneessä ja pihaan körryttelemään. Keli oli tämmönen melkein koko päivän, paitsi että aurinko lämmitteli tuossa yhdessä vaiheessa aika paljon. Jeppis jepulis. Palataan. Palataan videolle. Se on heippa.